Mä tein nyt suoraan putkeen ton aikaisemman, mä oon nyt 58 minuuttia selittänyt asioista, mutta jatketaan vielä asioilla selittämistä, koska mä unohdin vastata tähän, mikä tuli mun Discordin puolelle tuonne aamaan kysymyksiin, niin kauan aikaa sitten, kuukausi sitten, Olaf laittoi, että aamaa, onko arvoja olemassa? Mun vastaus tietenkin, että on, arvot on olemassa. Olaf laittoi tämän videoasioista, mutta mä halusin vähän tarkennusta. Eli Olaf tarkensi, että lähinnä, että onko olemassa subjektiivisia arvoja vai käyttäytyvätkö ihmistä aina tapauskohtaisesti saadakseen mahdollisimman suuren mielihyvän. Ja lähinnä, että onko olemassa subjektiivisia arvoja vai käyttävät ihmistä aina tapauskohtaisesti saadakseen mahdollisimman suuren mielihyvän. Ja mä tulkitsen nyt tämän kysymyksen sillä tavalla, mitä mä nyt niitä ymmärrän sen kysymyksen, eli onko olemassa objektiivisia arvoja? Ja näin mä nyt vaan tulkitsen tämän. Pitäisikö mä ottaa peintti tätäkin varten? Olisi kyllä valmiina tuolla. Otetaan. Voi saada myös mukavia kommentteja sitten, että onko tää peintti kiva asia, mikä mulla striimissä. Mä oon vaan oppinut, että muutamat striimaajat tekee sitä ja se on jotenkin tosi kiva asia tai jotain. Niin tämä kysymys siitä, että onko subjektiivisia vai onko arvot tai voivatko arvot olla subjektiivisia tai voivatko arvot olla objektiivisia, niin tämä on tietenkin filosofinen kysymys, jota on pohdittu hyvin paljon. Yllättäen filosofit pohtii asioita. Ja mun nopea vastaus on, että kaikki arvot on subjektiivisia, mutta se ei tarkoita, etteikö me voida keskustella asiasta tai etteikö jos olisi järkevää keskustella. Ja samaan hengenvetoon mä sanoin, että on hyviä argumentteja sille, että arvot olisi objektiivisia. Ja sitten on olemassa huonoja argumentteja sille, että arvot olisi objektiivisia. Jotkut argumentit voi olla loogisesti erittäin koherentteja, kuten vaikka joku Divine Command Theory, jota mä en vieläkään muista nyt, mikä oli suomeksi, joka tarkoittaa vaan sitä, että Raamatussa sanotaan, että nämä arvot on tämmöisiä, niin koska se on pyhä sana, niin se vaan on oikeassa. Ja se nyt voi olla mikä tahansa uskonto. Että uskonto kertoo meille, mitkä on oikeita arvoja käytännössä se pointti. Loogisesti tosi helppo argumentti tehdä. Mahdoton kumota loogisesti, koska se on sä voit vaan niin kuin kuolla sillä vuorella, jos sit joku on sillä, että niin no, mutta Raamatussa sanotaan, että sun pitäisi tehdä joku X, joku ikävä asia, niin sitten tyyppi niin mä teen vaan sitten sen. Sun on periaatteessa mahdollista voittaa sitä argumenttia ikään kuin loogisella perusteella. Mutta koska mä en ihan kauheasti tykkää semmoisesta filosofisesta väittelystä, joka perustuu ikään kuin semmoiselle kauhean tässä on nyt loogiset argumenttini, jota olen miettinyt 5 vuotta, että ne on mahdollisimman koherentteja ja muuta. Mä en jaksa mennä siis sille tasolle, enkä mä koe, että se taso on mitenkään mielekäs taso, millä ihmisten pitäisi päätyä. Niin. Jos me sanotaan nyt vaikka, että otetaan nyt joku arvo tänne. Mikähän nyt voisi olla arvo? Näytetään vaikka tämmönen argumentti, että mansikkojäätelö on hyvä. Tai ihmisten pitäisi syödä mansikkojäätelöä. Tämä on tämä itse asiassa filosofian tapa ottaa tämän tosi typeriä esimerkkejä. Tämä kuuluu asiaan. Jotenkin tarkoittaa myös, että niin kuin omasta itse syöni mansikkojäätelöä, mun mielestä kaikkien ihmisten pitäisi syödä mansikkojäätelöä. Millä tavalla tämän argumentti voisi olla objektiivinen? Tai ehkä parempi, mikä voi ymmärtää, on se, että universaali. Millä tavalla mä voisin argumentoida, että jokaisen ihmisen pitäisi syödä mansikkajäätelöä? Mä tiedän, mitä argumentteja voi tehdä, mutta mä en tiedä, mitä argumentteja, mitä mä voisin perustella, että mä voisin vakuuttaisin itseni tästä. Toki jos me otetaan joku vähemmän naurettava esimerkki. Mietit, laittaisinko kaikki ihmiset on tasa-arvoisia. Laitetaan vaikka se. Kaikki ihmiset on tasa-arvoisia. Koska hyvä ottaa myös tämmöisiä niin kuin ihan oikeitakin argumentteja, niin ihmiset ei hämmennyt siitä esimerkistä, niin otetaan se tuohon rinnalle.
jos mä nyt mä olen samaa mieltä, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia, voitaisiin mennä vielä syvemmälle, mitä täällä tarkoitetaan, mutta sanotaan nyt näin, että yksinkertaisuudessaan mun mielestä kukaan ihminen ei ole arvokkaampi kuin toinen sen kautta, että me voitaisiin vaan sanoa, että okei, toi tyyppi on rikkaampi, niin sen takia me tapetaan toi köyhempi eikä rikasta, koska toi rikas tyyppi on arvokkaampi. Niin tää on se. Mä en usko, että tähän mun mielestä kaikki ihmiset on lähtökohtaisesti tasa-arvoisia. Uskonko mä, että tämä on universaali arvo? No, en sinällään, koska yksi itse asiassa pointti tästä liittyen on siis sekin, että mikä on itsestään selvästi totta, on se, että kaikki ihmiset ei usko, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia. Mitä tämä tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa sitä, että on olemassa ihmisiä, jotka ei usko näin, eli me voidaan sanoa, että universaalisti kaikki ei usko, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia. Eli meidän pitää pystyä siis nyt sanoa, että jos me sanotaan nyt olemassa objektiivisia arvoja, niin meidän pitäisi pystyä sanomaan, että siitä huolimatta, että on kahdessa kategoriassa ihmisiä, niin tämä on oikea. Tämä on oikein. Ja tähän on monennäköisiä filosofisia kantoja, että mitä me voidaan sanoa, että tämä on oikea. Ja mä en jaksa mennä niin. Koska mun pitäisi lukea tosi paljon filosofiaa, että mä voisin selittää ne tosi hyvin. Ja sen lisäksi mua ei kiinnosta lukea niin paljon, koska mä en henkilökohtaisesti koe, että mun pitäisi lukea hirveän paljon etiikan teoriaa ja filosofiaa, että mä pystyisin elämään moraalista elämää muille ja itselläni. Ja tää voi olla shokeraavaa, mutta näin se vaan on. Joten miten mä oon itse lähestynyt tätä asiaa, ei ole se, että mä yritän ratkaista jollakin älyllisellä tasolla, että mitä mä voin tehdä täydellisen argumentin siitä, että joku arvo on universaali. Sen sijasta, mitä mä itse teen, niin on se, että mä hyväksyn vaan se, mikä on helpompi hyväksyä. Mikä on helpompi hyväksyä? Se, että kaikki arvot on subjektiivisia. Ja miksi on helppo hyväksyä? No, mä voin sanoa, että tää on subjektiivinen arvo. Tää on subjektiivinen arvo. Tää on subjektiivinen arvo. Jos sä yrität sanoa, että ei, kun ne ei ole subjektiivisia arvoja, niin mitä sun pitää tehdä? Sun on pakko pystyä todistamaan, että objektiiviset arvot on olemassa. Mä voin vaan sanoa, että on olemassa subjektiivisia arvoja. Tää on, joku väittää näin, ja sen mielestä asia on näin. Joku väittää näin, ja sen mielestä asia on näin. Tää on tosi väittämä. Joten mä otan sen laiskemman reitin. Tarkoittaako tää sitä, että mä en tiedä, mikä on moraalisti oikein? Ei. Tämä tarkoittaa sitä, että mä teen argumentteja, mitkä jotkut filosofit vois ampua alas, koska ne on pelannut 15 vuotta tätä filosofista shakkia, ja ne käyttää kaiken aikansa erilaisten mahdollisten maailman logiikalla ja muilla formuloinneilla, mitä meidän ääksä tuhlata omaa aikaani. Joten, mitä mä teen? No, mä valitsen ne subjektiiviset arvot, mitkä on mun mielestä kivoja. Mielestäni on kiva, että kaikki ihmiset tasa-arvoisia. Mä oon sitä mieltä. Mut miten, itseasiassa mä en ehkä tee meni jo laatikkona. Se mitä mä itse teen, niin on se, että jos mä elän moraalisesti ja haluan elän itse moraalisesti ja mitä mä itse toivon, että maailma toimii, niin on, tää menee taas Juhan freestyliksi. Mä oon itse muodostanut semmoisen normatiivisen etiikan teorian. Mä vaan muodostan näitä omia teorioita, koska mä oon Juha. Niin, kuin hyvä, eettinen, negatiivinen utilitarismi. Tää on vähän meemifilosofia, mutta menkää. Mä saan aika usein kommentteja jolta akateemikolta, että Juha, sulla on aika meemi akateeminen ote kaikki, koska mä vaan kehitän omia teorioita ja termejä, ja sit mä oon vaan sellainen, tässä on mun framework, ja mä toimin näin, ja se näyttää toimivan loogisesti hyvin. Mikä on negatiivinen utilitarismi? No, negatiivinen utilitarismi tarkoittaa sitä, että sä keskityt kärsimyksen vähentämiseen. Ja hyvä etiikka viittaa siihen, että on hyväitä
Aristoteleen tai Aristoteleesta lähtöisin oleva hyvä etiikka, jossa on erilaisia formulointeja ja sitten niin kuin, että mitä Martha Nussbaum tai muut on tehnyt siitä, mutta käytännössä se voi nyt vaikka sovitaan nyt vaikka niin, että jos mietitään mikä on hyvä. No esimerkiksi jos on rohkeus, jos mietitään tämmöistä hyvää rohkeus, niin rohkeus siinä löytyy kaksi ääripäätä, eli hyvä etiikka on ultimate centrismi. Niin rohkeana kaksi ääripäätä on se, että sä oot uhkarohkea, eli sä oot semmoinen, että sä vaan sä oot jackass, sä tyyliin teet jotain, mikä on tosi tyhmää, ja sä vaarannat itses vähän niin kuin for the lulz, joka ei ole hyvä asia, se ei ole hyvä. Mikä on sitten toinen ääripää rohkeudessa? No se on tietenkin pelkuruus, eli sä pelkäät kaikkea ja sä et uskalla tehdä mitään, joka on myös huono asia. Eli mikä se keskikohta on? No se on se, että sä et ole liian uhkarohkea, etkä sä oot pelkuri, vaan sä oot jotain siltä väliltä, jolla voidaan myös ottaa hyvä. Mutta sitten tulee kysymys, että hetkinen, jos sä puhut kärsimyksen vähentämisestä, eikö sä silloin hyväksy arvon, joka on periaatteessa objektiivinen, eli kärsimys. Eli sun mielestä periaatteessa mikä tahansa asia, mikä aiheuttaa kärsimystä, on automaattisesti huono asia. En... Tämä menee taas nyt tähän, että mun pitäisi muodostaa filosofisesti 150 000 sivun kirjaa tyyliin. Ei ehkä 150 000 kirjaa. Tämä on se niin kuin ikuinen vääntö filosofiassa. Ja mä voisin tehdä tätä hyvin pitkälle. Ja kyllä mä tykkään miettiä sitä asiaa. Mut tämä on niin kuin ikuisten kysymyksien summa, joka menee pidemmällä ja pidemmällä ja pidemmällä ja pidemmällä. Koska mitä mä niin kuin omassa päässäni on formuloinut, aina kun mä tykkään tätä välillä pyöritellä mun päässäni, on se, että mä en voi hyväksyä, että kaikki kärsimys on huonoa. Ai miksi? No, koska esimerkiksi jos sä menet juoksulenkille ja sä kärsit, niin se voi olla positiivista kärsimystä. Eli mun pitää periaatteessa formuloida, että periaatteessa kaksi eri kärsimyksen muotoa, eli kärsimys, joka on hyvä ja kärsimys, joka on huonoa. Sitten mennään taas toiselle reitille. Mä teen kahden tyyppistä kärsimystä. Sitten mä yritän miettiä sen hyvän kärsimyksen sillä, että se ei aiheuta minkäännäköisiä ristiriitoja missään tilanteessa, joka todennäköisesti on mahdotonta, koska joku voi aina olla siitä. Itse asiassa. Niin mä muodostan silloin, että hyvä kärsimys. Huono kärsimys. Ja esimerkiksi mä voisin sanoa, että hyvä kärsimys on semmoista, joka on ihmisen autonomian mukaista. Koska en mä tiedä, jos joku vaikka nauttii juoksemisesta tulevasta kärsimyksestä, tai se kärsimys, mikä tulee juoksemisesta, on itsessään jotenkin henkilöä jalostava tekijä, en nyt oikeasti usko, että se on henkilöä jalostava tekijä, tai kuulostaa typerältä mun päähän, mutta jotain tämän tyyppistä. Niin en mä tietenkään sanoisi, että niin kuin meidän pitäisi pakottaa tämä tyyppi olemaan juoksematta, koska se saattaa kärsiä juostessaan. En tietenkään. Mutta just tätä niin kuin filosofiasta, mikä on silleen, että jos sä oot negatiivisen utilitarismin kannalla, niin sä haluat vähentää kärsimystä, eli sä periaatteessa haluatkaan tappaa kaikki ihmiset. Sitten sä, joo, itse asiassa. Hyvät kerroit, että mä olin just tappamassa kaikki ihmiset. Mutta hyvät toittaa esille. Ehkä mä en ole negatiivinen utilitarismi. Sitten hyppäät jonkin toiseen normatiiviseen teoriaan, ja sitten noin sillä, että itse asiassa, jos sä uskot tähän, niin sit sä olisit valmis huvikseen tappamaan gladiaattoritappeluisiin. Kaikkea tämän tyyppisiä juttuja. Mutta joo, ihmisen autonomian mukaista ja huono kärsimys olisi semmoista, joka ei ole ihmisen autonomian mukaista. Eli siis ihminen ei itse päätä sitä, eikä se aja ihmisen hyvinvointia. Tai siis mä en osaa nyt formuloida, mitä tätä niin kuin täysin aukottomasti niin laitetaan, vaan että se ei ole ihmisen autonomian mukaista. Koska mä en jaksa mennä niin syvälle, että okei. Eli kun me ollaan negatiivinen uutelussa, minä haluan vähentää huonoa kärsimystä, en hyvää kärsimystä. Okei, mikä helvetti on hyvä eettinen negatiivinen utilitarismi? Hyvä kysymys. Se tarkoittaa sitä, että kun mä puhuin tuossa aikaisemmin, mikä on rohkeuden hyvä muoto. Ja jos me mietitään täyttä uhkarohkeutta, miksi se on huono asia? Mun mielestä se aiheuttaa huonoa kärsimystä, koska ensinnäkin se vaarat tunnetennäköistä muiden elämän, koska jos sä oot jäkäisen ja ajat vaikka väärällä kaistalla autolla, niin se vaarat muiden
terveyden, hyvinvoinnin ja kaiken. Plus oman, joka ei ole hyvä kärsimystä. Niin mitä jos joku oikeasti haluaa tappaa? Että... Joo. Jokaisesta ikäisestä pointista voi mennä ikuisuuksien dialogeihin, että mitä jos ja miten. Mutta mitä muuta hyvää tekee? Eli kun mietitään sitä, että jos joku on sentristisesti rohkea, eli se ei uhka rohkea eikä se ole pelkuri. Pelkuri on myös sellainen, että se aiheuttaa huonon kärsimystä, koska se pelkuri ei ehkä esimerkiksi uskalla puuttua epäoikeudenmukaisiin asioihin, jolloin se lisää huonoa kärsimystä. No, kun on esimerkiksi sentristisesti täydellisellä hyvällä varustettu rohkea ihminen, niin hän todennäköisesti pyrkii tekemään ja uskaltaa tehdä maailmasta parempaa paikkaa vähentämään huonoa kärsimystä. Näin. Mulla on hyvä eettinen negatiivinen utilitarismi, joka pystyy selittämään täysin sen, että minkälaisena pystyy selittämään mun oman arvot, pystyy antamaan mulle tosi loogisen kuvan, että mitä maailmasta pystyy tekemään paremman paikan. Onko siinä ongelmakohtia? On. Sä et löydä filosofian kirjallisuudesta yhtäkään vitun normatiivisen etiikan teoriaa, jos ei ole ongelmakohtia. Semmosta ei ole olemassa. Jos on, niin kertokaa mulle, mä en usko teitä. Tai usko, mä lukisin ihan mielelläni. Mutta joka ikinen semmoinen, mitä sä luet, niin on vaan sitä, että joku esittää jonkun normatiivisen etiikan teorian, joku toinen filosofinen actually. Ja sit se väittely menee 500 vuotta, 5000 vuotta eteenpäin. Kehittyykö filosofia? Mun mielestä joo. Mun mielestä se, että on näitä actually-tyyppejä, niin se on hyvä asia. Se ei ole mun mielestä huono asia, että filosofiassa on kriittistä keskustelua jatkuvasti akateemikkojen kanssa. Mutta se, että haluanko mä itse osallistua tähän keskusteluun, haluanko mä käyttää kaiken mun vapaa-ajan miinus se, että mä en tekisi musiikkia, mä en opiskelisi musiikkia, mä en opiskelisi muita akateemisia asioita, niin pelkästään tähän vääntämiseen, niin en. En. Mä oon tehnyt päätöksen, että mä en mene tähän vääntämiseen ja käytä kaikkea aikaani siihen. Onko se kiinnostavaa? Onko se hyvä, että sitä tehdään? On. Käytänkö mä joskus aikaa se? Joo. Ja tääkin on semmoinen, mitä mä oon formuloinut tässä 2 kuukautta sitten. Joka on täysin uusi formulointi itselläni. Ja näitä aina tulee pikkuhiljaa. Mutta se, että jos tästä joutuu aukkokohtia, joten mä pystyn itsekin jättämään vaikka 150 000 aukkokohtaa. Jos mä vaan käytän aikaa tämän niin kuin ongelmakohtien etsimiseen, niin mä löydän niitä. Ja hyppääkö mä sitten johonkin toiseen? Ehkä jossain vaiheessa. Mut näin. Mä en tiedä, kuinka hyvin mä vastasin tähän kysymykseen. Mut se tulee olemaan mun tapa vastaa filosofisiin kysymyksiin. Koska mä oon vähän kyllästynyt, kun tän kuulee mun äänestä aina välillä filosofiin vääntöihin. Ja mä tykkään tehdä tämmöisiä nopeampia kokonaiskuvia. Ja se, mitä mä unohdin vielä sanoa, että miksi mä koen, että mitä mä voin kokea, että arvot on subjektiivisia. Mä itse asiassa unohdin palata tuossa, mitä mun pitää palata ajamme. Koska jos mä haluan vähentää huonoa kärsimystä, niin eikö mä periaatteessa sano, että arvot on sinällään objektiivisia, eli se arvo, joka lisäisi huonoa kärsimystä, olisi aina väärin, niin en tiedä. Mä tiedän sen, että jos mä väitän, että näin objektiivisesti pitää paikkansa, niin mun on tosi vaikea argumentoida sen puolesta. Voinko mä pitää tämän kannan pitäen, että arvot on eettisesti subjektiivisia? Voin. Siitä vaan tulee silloin ehkä vähän hämmentynyt normatiivisen etiikan teoria, koska periaatteessa mä sanoisin sitten, että se on kulttuurisidonnaista. Ja sit vaan mennään sen mukaan, mikä sattuu olla sen kulttuurisidonnaisuus. Eli sun hyvät on käytännössä määriteltynä, mitä se kulttuuri sanoo, ja sit se on vaan se hyvä. Ja sen kautta määrittyy myös, mikä on huono ja hyvää kärsimystä. Tai niinku, niin. Tai siis mikä menee näiden kategorioiden sisällä käytännössä. Eli tämä on niin kuin semmoinen framework, missä mä en voi sanoa, että se mun oma framework on oikea. Mä voin sanoa vaan, että se on yksi useista. Ja mä uskon siihen, koska mä haluan uskoa siihen. Mä voin tehdä semmoisen loogisen esimerkin argumentin, että mä uskon siihen, koska mä haluan uskoa. Sitten joku voi olla sillä, että no jos joku haluaa uskoa siihen, että
hyvää kärsimystä on viattomien lasten tappaminen, niin sä joudut hyväksyä sen. Sitten mä sanoin, okei, mä hyväksyn sen. Ja sitten sillä niin kuin, se on mulla vaan taas esimerkki siitä, mikä on filosofisen keskustelun rajoitteet. Tai ei rajoitteet, vaan ehkä enemmänkin tietyn tyyppisen filosofisen keskustelun rajoitteet. Ja mä tiedän, että jotkut filosofit reijaa siellä ruutujen takana, ja mä nautin siitä, koska mä en ole filosofi. Trolliuho iskee taas. Mulla on toki ollut monennäköisiä keloja, kyllä mä tämänkin suhteen on keloja siitä, että jos mä mietin, että objektiiviset arvot on periaatteessa institutionaaliselta tasolta määriteltävissä instituutionaalisina tosiasioina, että me voidaan myös luoda meidän intersubjektiivisista infrastruktuureista periaatteessa universaalisti paikkansa pitävät infrastruktuurit, jolloin niistä tulee objektiivisesti tosia, vaikka ne on subjektiivisesti rakennettuja. Ja mä tiedän, että tämä nyt ei välttämättä tehnyt mitään järkeä kenellekään, mikä kuuli, mitä mä selitin tämän, mutta tämä on niille filosofeille, jotka kuuntelee, jotka ehkä mahdollisesti tajuu tuossa lauseesta jotain. Niin tämmöisiä mä oon miettinyt, mutta mä vaimaan päätäni aina välillä näillä asioilla. Ja voi myös olla se toinen isompi pointti, mikä mun pitää kyllä ehkä ihan ensimmäiseksi tehdä, on siis se, että mä voin kannattaa tätä normatiivisen etiikan teoriaa riippumatta, uskoks mä objektiivisiin vai subjektiivisiin arvoihin. Mun käytännön toteutus tämän suhteen voi olla silti täysin sama. Koska mulla on tietynlaista nihilismiä ehkä oikea sana, ehkä enemmänkin semmoinen luovuttaminen sen suhteen, että mä en koe, että me tullaan koskaan filosofiassa päätymään semmoiselle tasolle. Mä en koe, että se on siis mahdollista, että me voidaan päästä semmoiselle tasolle, että me voidaan vaan ikään kuin sopia väittely. Väittely on nyt ohi. Nyt nämä filosofit on väitellyt niin hyvin tämän asian, että objektiiviset arvot on olemassa, että tästä ei enää voi käydä keskustelua. Mä en usko tähän, koska koko filosofian historiassa on tosi vähän asioita, joissa on käynyt tämän tyyppistä asiaa. On käynyt, siis kun mä sanoin aikaisemmin, filosofia kehittyy, kyllä, olen samaa mieltä siitä. Mutta ja menemättä siis myöskään kokonaan siihen, että mikä on mun mielestä kokonainen ongelma, on siis se, että ylipäätänsä meillä on tämä dikotomia objektiivinen ja subjektiivinen. Mun mielestä se on itsessään väärä, se on väärä tapa keskustella asioista. Kun siitä alkaa keskustella, niin sitten se lukittaa meidät semmoiseen pimeäseen kellariin, jossa me hakataan toisiamme. Mä en tajua, mikä tämä analogia on, mutta kuitenkin niin kuin se lukitsee meidät sinne keskustelemaan sen boksin sisällä asiasta, joka ei mun mielestä ole hyvä asia. Mä en halua sitä keskustella ollenkaan tämän boksin sisällä. Mä keskustelisin vaan mieluummin siitä, että onko tämä kiva normatiivisen etiikan teoria, enkä siitä, että mihin vitun saatana metaeettisiin perusteisiin tämä perustuu. Joka vituttaa filosofia varmasti suuresti, mutta sori siitä, ja mä lopetan tämän videon nyt.